No niin, tervetuloa kahtomaan tämmöstä eräänlaista rakennusvideoa. Elikkä tarkoitus olisi tehdä Kaifariin setuppi, ja setupiksi minä olen tänään päättänyt tehdä semmosen parallel coilin, elikkä joka tapahtuu niin, että tässä mulla on kanttaali ja pätkä valmiina, ja tämä on 0,30 paksua, ja elikkä tässä on semmonen juju, mikä pitää huomioida, elikkä saankohan minä sen näkymään tuossa kameralla? Voi olla, että saankin. Noniin, koetaan tarkentaa. En tiedä näkyykö tuossa, mutta me käännetään niinku päät yhteen tästä, ja että se on niinku kaksi lankaa periaatteessa yhdessä. Ja sittenpä ei sen ihmeempi, otetaan tuosta, mulla on 2 millin ruuvari, ja aloitetaan tällä päällä, tällä silmukkapäällä niin sanotusti. Kun se ei tarkena, niin se ei tarkena, niin kuitenkin. Eli lähdetään tästä kiepautta, ja pitää muistaa, että nämä langat menee sivuttain niin kuin vierekkäin. Eli ne ei saisi mennä niin sanotusti päällekkäin. En minä näitä osaa selittää, mutta kohta sen näkee tarkemmin, että mitä minä tarkoitin. Sitten tästä lähdetään pyöräyttää. Minä ajattelin, että jos minä 4 kierrosta tekisin, nyt on 3, ja tuosta 4 näin. Menikö se nyt mitenkään? Joo, käännetään vielä tuosta. Saatana. Noin. Elikkäpät tuon näköinen kötöstys siitä sitten tuli. Pohja täältä, pohjaosa Kaifarista, ja ruveta vääntämään sitä tuohon postien ympärille ja postiruuvien ympärille, ja katsotaan miten se onnistuu. Noin, sitä voi vaikka tuosta tiheellä pikkusen väättää. Noin. Sitten vähän skruuvaamme sitä kiinni päin. Noin. Kohtuullisen hyvä, ja sitten otetaan toinen tuosta. Kätkittärissä kuin vanhalla juopolla, saatana, tästä tuu mitään.
pikkusen kiritään. Noin. Ja sitten perkele. Pätkästään ylimääräiset pois tuosta. Noin. Sitten tää on hyvä tää kanthalli tästä, kun tätä voi muunnella ja käännellä vaikka mitenkä päin, vaikka tää on paikalleen ruuvattu, niin se ei haittaa, vaikka se aluksi menee kerralla kohilleen, sitä pystyy kyllä sitten muokkaamaan. Pikkusen nostetaan sitä tuosta ilmareen päältä. Tämä on nyt kyllä mielestäni aivan hirveän näköinen. Mutta jos toimin. Vittaako se loppeli? Joo, no se olisi nyt suunnilleen siinä. Laitetaan tuosta Nemesiksen nokkaan se ja vähän lämmitellään sitä, niin puristellaan, niin katsotaan mitä se sanoo. Joo, ei se ihan tasainen hehku oo kyllä. Pikkusen tuosta noin ja vähän taas ruuvaria sinne sekaan tyrkataan. Painetaan vähän keskemmälle noin ja tuossa koholla. Kyllä hehkuu hyvästi. Jees. Näin sen pitää tehdä. Tuon näköinen se nyt on ja parallel coil. Seuraavaksi siihen voitaisiin laittaa sitten pumpulit ja katsoa sitten mitä tapahtuu. Eli tästä pyöritellään vähän ja näin ikään ja tuupataan sieltä läpi. Noin. Tästä tulee vähän paksusti perkele. No joo, se saa olla aika timmi. Sitten minä olen käyttänyt tämmöstä taktiikkaa tässä, että vähän tämä kauluksen tähän ympärille pujotetaan tuosta läpi nuo ja pyörittelee tuon paikalleen. Ja sitten ottaa sakset ja
vähän ylimääräisiä pois. Noin, aika hyvä. Sitten vaan meisselillä tökkii ne tonne reunalle. Tähän on monta erilaista tapaa ja monta eri tyyliä, mutta minä olen todennut, että tämä ihan hyväksi. Tuli ehkä liian vähän pumpulia, en ole ihan varma, mutta katsotaan. Sitten tässä vaiheessa otetaan nestettä. Mr. Orange on tämmönen iso pullo ja laitetaan sinne vähän ainetta. Mukavasti märääks vaan, että eikä nyt kukaan kuivasta tykkää. Noin. Se saattaa vaikka toimiakin. Kyllä. Niin, ja itse asiassa yhden minkä voisi tehdä vielä, niin voin laittaa tuo hattu tuosta paikalleen. Näin. Vilkaista nuo ohmit, että mitä ne on mieltä. Mittarinahan mulla on vaan tämmönen iTestin VVVV-akku. 0,4 ohmia näyttää. Tuli aika matala setup kaifariin, mutta ei se mitään. Pystytään elämään sen kanssa. Ja sittenhän siinä ei ole muuta kuin kasaillaan osat paikalle ja laitetaan tuolta tuohon, koska se pitää vielä täyttääkin. Eli sitten tuo tankki ja mulla on Pyreksi-tankki tai kvartsitankki, mikä nyt onkaan, lasia se on. Niin pystyy käyttämään vähän kaikenlaisia nesteitä ja siihen sitten yläkäppi. Noin. Ja tippi. Pohjastahan tapahtuu tämän vekottimen täyttö. Joten otamme siihen kelpoisen ruuvimeisselin. Mehua sisään. Joo, se riittää siihen. Huuvi paikalleen tai huulilleen. Osaa kiinni ja sitten se modiin kiinni ja sen pitäisi ihan toimia. Otetaan pairit. Joo, lämpimät höyryt on kyllä. Että on tosi lämpöiset. Kyllä, ihan on onnistunut setupin teko ja höyry on tosi lämmintä ja makukin tulee hyvin irti. Joka on muuten aivan loistava maku. Joo. On kyllä, että on tosi lämpöiset. Kyllä, ihan on onnistunut setupin teko ja höyry on tosi lämmintä ja makukin tulee hyvin irti. Joka on muuten aivan loistava maku.
Joo. Well, I was out on a drive, on a bit of a trip, looking for thrills to get me some kicks. Now I want you. Elikkä semmonen oli. Semmosen paralelkoilin Setupin rakennuskaifariin ja tässä on sitten ihan testihöyryt otettava. Aivan helvetin hyvä sanoisin. Se oli semmonen video se. Ensimmäinen tosiaan oli. Ei ihan välttämättä mitään pro-laatua, mutta pohjalta se on lähettävä. Niin ne on kaikki muutkin lähtenyt mahdollisesti. Jees. Heipä hei. Stiff upper lip. Lock it down!